Hei ja tervetuloa kuulemaan esittelyä Gigantin uudesta digitaalisesta palvelukonseptista, älykkäästä kodinkoneiden huoltoapurista. Kyseessä on tulevaisuuden palvelu, joka tuo ennakoivaa huoltoa ja mielenrauhaa kaikille kodinkoneiden käyttäjille. Tavoitteena on muuttaa Gigantin huoltopalvelu reaktiivisesta mallista proaktiiviseksi niin, että asiakkaan laite huoletaan ennen kuin ongelma edes ehtii syntyä. Katsotaan yhdessä, mihin asiakasymmärrykseen tämä idea perustuu. Miten konsepti toimii ja millainen liikuntatoimintamalli sen taustalla on. Mihin kehittäminen perustuu? Kehitystyö lähti liikkeelle asiakkaiden todellisista tarpeista. Haastattelimme 4 eri asiakasryhmää: senioreita, perheitä, opiskelijoita ja tekniikkaintolijoita. Seniorit korostivat helppokäyttöisyyttä ja muistutuksia. He haluavat palvelun, joka tekee huoltojen hallinnan yksinkertaiseksi ja varmistaa, että mitään ei unohdu. Perheelle tärkeintä oli ajansäästö ja vaivattomuus. Arki onkin jo kiireistää, joten kaikkea pitää suoja nopeasti ja ilman ylimääräisiä vaiheita. Opiskelijat taas toivovat palvelua, joka on edullinen ja helposti saatavilla. Tekniikkaintolijat puolestaan innostuvat ajatuksesta, että kodinkoneet ja huolto voivat olla osa älykästä ekosysteemiä, joka hyödyntää dataa. Yksi haastattelusta kiteytti asian hienosti. Olisi hienoa, jos joku palvelu kertoisi minulle, milloin kone kaipaa huoltoa ennen kuin se hajoaa. Mikä ihmeen älykäs huoltoapuri? Näistä oivalluksista syntyy älykäs huoltoapuri. Palvelu seuraa kodinkoneiden tilaa datan avulla ja ilmoittaa käyttäjälle, kun huolto on tarpeen. Käyttäjä voi varata huollon suoraan sovelluksen kautta vain yhden napin painoksella. Huoltoapuri tarjoaa myös jatkoturvaa, suosituksia laitepäivityksistä ja mahdollisuuden seurata laitteen käyttöikää. Käytännössä palvelu tekee huollosta yhtä helppoa kuin kännykkäsovelluksen päivittäminen, ja asiakas saa aina tiedon ajallaan ilman stressiä. Tämä on merkittävän askel kohti aidosta älykästä asiakaspalvelua. Näin se menisi. Käytännön tasolla huoltoapurin käyttökokemus on suoraviivainen ja miellyttävää. Asiakas huomaa, että jokin laite kaipaa huoltoa tai saa siitä ilmoituksen. Hän löytää palvelun helposti Gigantin verkkosivulta tai suoraan myymälästä. Asiakas lataa sovelluksen ja yhdistää siihen omat kodinkoneensa. Kun laite kaipaa huoltoa, sovellus ilmoittaa siitä automaattisesti asiakkaalle. Huollon voi varata heti vain yhden klikkauksella. Palvelu antaa myös suosituksia jatkotoimista, kuten päivityksistä tai jatkoturvasta. Koko prosessi on tehty niin helpoksi, että kuka tahansa voi hyödyntää sitä ilman teknistä osaamista. Miksi tällainen ratkaisu? Toimintaympäristön muutokset tekevät tällaisen palvelun ajankohtaiseksi. Digitalisaatio ja esineiden internet ovat mullistaneet kodinkoneiden käyttöä. Samalla kestävän kehityksen painotus on kasvanut. Ihmiset haluavat pidentää laitteiden käyttöikää ja välttää turhaa kulutusta. Kuluttajat odottavat nyt ennen kaikkea vaivattomuutta, turvallisuutta ja mielenrauhaa. Gigantti on tässä muutoksessa vahva asemassa. Se on Suomen suurin kodinkoneelektroniikkaketju, jolla on laaja huoltoverkosto ja konsernituen tuoma vahvuus. Näiden resurssien avulla huoltoapuri voidaan tuoda markkinoille tehokkaasti ja luotettavasti. Kohderyhmät ja tavoittaminen. Huoltoapurin pääkohderyhmät ovat perheet, seniorit, opiskelijat ja tekniikan taitoilijat. Jokainen näistä ryhmistä tavoitetaan tehokkaasti sähköisten kanavien kautta. Gigantin verkkosivusto ja sovellus toimivat palvelun keskiössä. Sähköpostimarkkinointi ja uutiskirjeet pitävät asiakkaan ajan tasalla huolloista ja tarjouksista. Sosiaalinen media kuten Facebook, Instagram, TikTok ja YouTube auttaa tavoittamaan eri ikäryhmiä luontevalla tavalla. Lisäksi myyjät ja asiakaspalvelijat voivat esitellä palvelun ostotilanteen yhteydessä, jolloin tieto leviää nopeasti oikeaan kontekstiin. Tavoitteena on, että jokainen Gigantti-asiakas kuulee tästä palvelusta jossain kanavassa. Testaus ja tulokset. Konseptia testattiin 5 eri ryhmällä. Opiskelijoilla, perheellä, seniorilla, tekniikan taitoilijoilla ja myös Gigantin työntekijällä.
Testauksen tulokset olivat erittäin positiivisia. Palvelu koettiin helppokäyttöiseksi ja sen avulla säästettiin aikaa sekä vältettiin turhaa stressiä. Käyttäjät pitivät erityisen tärkeänä hintaa, muistutuksia ja yhteensopivuutta muiden älykotijärjestelmien kanssa. Kaikissa ryhmissä huoltoapuri nähtiin aidosti, hyödyllisenä ja arkea helpottavana palveluna. Näitä palautteita hyödynnettiin konseptin viimeistelyssä, jotta se vastaisi mahdollisimman hyvin käyttäjien todellisiin tarpeisiin. Liiketoimintamalli ja tulovirrat. Liiketoimintamalli rakentuu 3 pääpilarin varaan: tulovirrat, resurssit ja kustannukset. Tulovirrat muodostuvat kuukausi- ja vuositilauksista, lisäpalveluista kuten jatkoturvasta ja jatkopäivityksistä sekä ristiin myynnistä Gigantin muissa palveluissa. Keskeiset resurssit ovat Gigantin huoltoverkosto, IoT-teknologia ja data-analytiikka sekä asiakaspalvelu ja sovelluskehitys. Kustannukset liittyvät pääasiassa kehitykseen, markkinointiin ja tukeen. Malli on helposti skaalautuva, kannattava ja ennen kaikkea asiakkaita sitouttava. Se luo jatkuvaa vuorovaikutusta Gigantin ja asiakkaiden välillä. Tulevaisuus ja kehitys. Tulevaisuudessa huoltoapuria voidaan kehittää monin tavoin. Yksi tärkeimmistä suuntauksista on yhteensopivuus älykotijärjestelmien kanssa, esimerkiksi yhdistettävyys Google Homeen tai Alexa-järjestelmiin. Lisäksi palvelua voidaan laajentaa muihin laiteluokkiin ja tuoda mukaan personoitu käyttöliittymä, jossa tekoäly ehdottaa toimenpiteitä asiakkaan laitehistorian perusteella. Näin Gigantti voi jakaa kehitystä kohti entistä älykkäämpää ja asiakaslähtöisempää palvelumallia. Lopuksi voidaan todeta, että älykäs huoltoapuri vastaa todellisiin arjen tarpeisiin. Se yhdistää teknologian, helppouden ja luotettavuuden tavalla, joka hyödyttää sekä asiakasta että yritystä. Palvelu tekee Gigantista edelläkävijän kodinkoneiden huoltopalvelussa ja se vie kohti pitkäaikaisia luottamuksellisia asiakassuhteita. Tämä konsepti on konkreettinen askel kohti tulevaisuutta, jossa huolto ei ole ongelma, vaan palvelu, joka toimii automaattisesti asiakkaan puolesta. Tässä oli meidän esitys. Kiitos.